Joo, tervehdys kaikille. Eli mun nimi on Mervi Tolvanen. Ja aluksi kiitokset, että saan olla mukana täällä Roadshowssa esittelemässä omia näkemyksiä tästä aiheesta. Nyt hypätään tästä perinteisestä PC-tietokoneesta tähän tablet-tietokonemaailmaan. Ja se, miksi mä oon ajatellut, että tämä voisi sopia pienille lapsille, niin toki pieni koko, helppo käyttöisyys ja liikuteltavuus. Tämä laite on helppo kantaa mukana ja käyttää hyödyksi vaikka metsäretkillä sun muilla lasten kanssa. Tämä antaa semmoista monipuolisempaa käyttöä kuin perinteinen PC-kone. Ja periaatteet on aika lailla samoja, mitä äskeiset esittelijät, että edelleen säilyy nämä päiväkodin keskeiset toimintatavat ja perinteiset työvälineet ja aikuisen läsnäolo, niin ne ei häviä mihinkään tämmöisen laitteen myötä. Tämä on myöskin niinku yksi työväline lapselle. Ja mä oon koittanut nyt selvitellä, että voisiko tämä tabletkone sopia sitten lasten maailmaan ja millä tavalla. Mä varsinaisesti toimin lastentarhaopettajana Kuopion kaupungilla Suopursun päiväkodissa. Ja nyt on kyllä ollut toista vuotta äitiysvapaalla. Meidän nuorin lapsi on 2,5 vuotta ja sitten tästä on meidän neljäs lapsukainen ihan näinä viikkoina tulossa. Ja mulla on uutta nyt semmoinen, että toimin myös kouluttajana tämmöisessä siilijärveläisessä varhaiskasvatuskoulutusyrityksessä, että sinne on tehnyt tämmöisiä tablet-koulutuksia. Ja semmoista kokemusta, mitä mulle on nyt kertynyt tästä tablet-laitteesta, niin mä pidin viime kesänä täällä Kuopiossa Snellman kesäyliopistolla 2 iPad-kurssia. Ja ne oli suunnattu 10-12-vuotiaille lapsille ja 7-9-vuotiaille lapsille. Ja nämä kurssit mä suunnittelin mahdollisimman toiminnallisiksi ja halusin selvittää, että voiko tämän tablettilaitteen avulla, niin voiko kannustaa lapsia liikkumaan enempi, koska se perinteinen PC-koneen ääressä istuminen, sehän sitoo lapsen konkreettisesti yhteen paikkaan, mutta kun lapsella on luontainen tarve liikkua, niin se mahdollistuu tämän laitteen avulla. Ja näistä kursseista mä sain ihan hyviä kokemuksia ja lapset oli innossaan kaikesta, mitä me tehtiin näillä tableteilla. Esimerkiksi me toteutettiin kesällä sellainen avaruusaiheinen liikuntarata. Siinä edettiin tabletit käsissä ulkona ja seurattiin QR-koodien vihjeitä. Ja samalla se rata, siinä oli semmoinen pedagoginen näkökulma se, että se sisälsi tietoa eri planeetoista. Niistä QR-koodeista avautui sitten tietoutta näille lapsille ja nuorille, että minkälaisia nämä planeetat on. Ja muutamia havainnointitehtäviä, esim. Valokuvausta meillä oli siinä matkan varrella, piti havainnoida, että ihan kun me oltaisiin nyt hypätty tähän maaplaneetalle ensimmäistä kertaa, niin mitä sä havainnoit. Ja sitten ne havainnot piti tuoda tälle tablet-laitteelle valokuvaamalla ja videoimalla ja äänittämällä. Ja samoin me toteutettiin kesällä 7-9-vuotiaiden lasten kanssa sellainen kummitusseikkailurata. Ja siinä myöskin edettiin näiden QR-koodien perusteella. Ja tarkoituksena oli etsiä kampuksen kummitus. Ja siinäkin piti dokumentoida valokuvaamalla ja videoimalla kaikki kummituksen jättämät jäljet. Ja rasteilla piti tehdä näiden tabletin antamien vihjeiden mukaan erilaisia tehtäviä. Että siinä mä yhdistin sitä konkreettista toimintaa tähän tablet-laitteelle, että siellä esimerkiksi oli oman kädenjäljen maalaamista ja roskien keräämistä. Ja sitten vielä niin kuin kielellistä kehitystä miettiä, niin ne ohjeet oli vähän semmoisessa runomuodossa lapsille ja sitten 7-vuotiaatkin lapset sitten luki ihan niitä ohjeita. Ja tosiaan kasvattajan näkökulmasta tämä kummitusrata-harjoitus, niin se
harjoitti näitä lukemistaitoja, hienomotoriikkaa, ympäristöstä huolehtimista ja yhteistyötaitoja. Ja mielenkiintoista oli seurata, että tälle toiselle kurssille osallistui myös semmoinen poika, jolla oli ADHD-diagnoosi, niin hän motivoitui sit lukemaan hirmu hyvin niitä vihjeitä tältä tablettilaitteelta, että se lukeminen oli tietysti vähän hitaampaa kuin muilla, mutta hän halusi innokkaasti olla esillä ja lukea tältä tabletilta nimenomaan. Tämä jostakin syystä tämä laite niin kuin kiehtoo lapsia. Ja sitten nämä isommat kurssilaiset kesällä, eli meillä oli 8-12-vuotiaista poikaa ja 2 tyttöä. He innostuikin yllättää ihan täysillä mukaan sellaisen raamaleikkiin. Siinä meillä oli lasten tehtävä oli suunnitella ja toteuttaa pelastusoperaatio. Ja me perustettiin oma hätäpäivystys ja jaettiin lapsille muun muassa poliisin, ambulanssikuskien, ensihoitajien ja median uutistoimittajien rooleja. Ja sitten me soitettiin hätäpuhelu luokkaan Skype-puheluna ja soittaja näkyy kaikille seinältä, kun käytettiin tuota Apple TV:tä apuna. Ja sitten tähän juoneen kuului, että sitä onnettomuuspaikan sijaintia ei saanut kertoa, vaan lasten oli paikannettava se tapahtumapaikan sijainti ainoastaan tämän iPadin avulla. Ja meillä olikin näppäriä hätäpäivystäjiä ja he selvitti oikein suunnan nopsaa. Me lähdettiin sitten suunnistamaan ulos ja siinä tuli sitä liikkumista, kävelyä, mentiin, etittiin se paikka sieltä sitten ja se oli siinä muutama parin 300 metrin päässä se tapahtumapaikka. Ja lapset oli vielä hoksannut, siellä oli menossa sellainen tietyö, niin hyö oli hyödyntänyt semmoisia, että siinä oli ne keltaiset nauhat siinä sen onnettomuuspaikan ympärillä sitten kivasti. Että hoksasivat monia juttuja. Ja mulla on tuolla iltapäivällä on sitten ihan videoita tästäkin tapahtumasta, että miltä se sitten näytti. Ja taas jos mietitään sitä pedagogiikkaa, niin lapsilla oli vuorovaikutusta siinä keskenään ja he ratkaisi ongelmia, liikku ja tutustu samalla eri ammattilaisten toimintaan. Nämä nyt oli muutamia esimerkkejä siltä, mitä me viime kesänä tehtiin näiden lasten ja nuorten kanssa. Ja se miksi ja milloin mä itse innostuin tästä tablet-laitteesta, niin siinä on tämä Sormusen Jukka on osallinen osalta, että hän lähetti mun miehelle Harri Tolvaselle iPadin tuolta Amerikasta ennen kuin oli Suomessa markkinoilla. Ja mä itse en ole varsinaisesti mikään tekniikan ihminen, mutta mun mielenkiinto herätti lähinnä se, että miten helppo tätä olikin käyttää, että en ole mikään plärännyt tietokoneita älyttömästi sun muuta, mutta että tämän kun sain käteen, niin se tuntui hirmu niin kuin kivalle ja luonnolliselle käyttää. Ja eikä mennyt sit pitkään, kun meidän 3 lasta tarttu myöskin tähän. Ja sitten mä aloin ihmetellä ja seurata, että mitäs nämä oikein tekee nämä lapset tällä laitteella ja miksi niitä kiinnostaa tämä, niin sitä halusin sitten selvittää enempi. Tosiaan meidän 1,5-vuotias tyttökin osasi jo avata sieltä iPadin ja etsiä sitten mielenkiintoisen sovelluksen, niin se vähän ihmetytti meitä vanhempia. No sitten mä työskentelin siihen aikaan kotona perhepäivähoitajana, niin mulla oli mahtava tilaisuus sitten havainnoida pientä lapsiryhmää. Ja annoin tätä tablettia kokeiltavaksi niille, että mitä ne tekee ja hyöhän innostui kovasti siitä. Ja sitten Harrin kehotuksesta mä perustin tämän vuoden alussa tämän blogin Tabletit varhaiskasvatuksessa ja tänne on sitten kerännyt kaikenlaisia kokemuksia, omia kokemuksia ja muualta tietoutta tästä tablet-laitteesta. Ja sitten mun tämmöinen tutkimusmatka tämän tabletin kanssa, voisiko sanoa, niin huipentunut viime kesänä. Mä sain mahdollisuuden käydä vierailla tuolla Göteborgissa Krugslets First Schoolissa. Siellä päiväkodissa on tablettilaitteet ollut käytössä jo toista vuotta.
Ja sieltä sain ihan konkreettisia kokemuksia, että miten he käyttää pädiä. Että heillä oli ihan joka ryhmässä, niin kuin se yllätti, että heillä oli pientenkin ihan tämmöisten 0-3-vuotiaiden ryhmässä oli iPadia käytössä. Ja samoin sitten isommilla, että 4-6-vuotiailla oli pädit käytössä. Ja siitä sitten vähän kyseli ja tein haastatteluja näiltä opettajilta, että mitä te oikein täällä teette ja miten vanhemmat suhtautuu ja miten lapset ja miten henkilökunta suhtautuu. Ja siitä kaikesta on koonnut sitten tähän mun koulutukseen tietoa. Ja osa niistä on nyt esillä iltapäivällä täällä roadshowssa. Ja tämmöisenä loppukaneettina voisin kertoa, että nimenomaan tämä lasten havainnointi ja dokumentointi, se on hirveän tärkeää päiväkodissa. Ja kuten tuli ilmikin, niin siihen on hyödynnetty tietotekniikkaa ja siihen aivan hyvin voisi tätäkin tablettia hyödyntää. Ja tämän saa näppärästi käyttöön siellä lapsiryhmän arjessa. Täällä voi harjoittaa myös tunteisiin ja vuorovaikutuksiin liittyviä taitoja. Ja voidaan motivoida lasta oppimaan semmoisella vähän uudenlaisella tavalla. Ja on tärkeää muistaa, että sitä oppimista ei motivoida pelkästään niiden valmiiden appsien avulla, vaan ihan sen konkreettisen leikin ja liikunnan kautta. Että tätä laitetta voi yhdistää esimerkiksi vaikka roolileikissä, niin etsiä ideoita siihen, mielenkiintoisia tarinoita tai melkeinpä mielikuvitus on rajana. Ja askarteluprojekteissa voidaan sitten hyödyntää etsiä ideoita ja senkin saa niin kuin siinä lapsiryhmässä. Monestihan tietokoneita ei välttämättä ole saatavilla just silloin, kun sitä tarvittaisiin. Niin tämän voi tosiaan nappasta kätevästi siihen lasten mukaan. Ja sitten tämä liikkuminen on semmoinen näkökulma, mitä painottaisin etenkin, että lapsia voitaisiin yrittää liikuttaa tämän tabletin avulla, tehdä niitä luontoretkiä ja kerätä tietoa ja valokuvata ja havainnoida. Ja tällainen oppiminen näyttäisi olevan lapsista vielä aika hauskaa. Ja tosiaan lisää tietoa tuolla tablettiklinikalla iltapäivällä, että tervetuloa sinne. Kiitos.